Aivan, että pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja nyt jatkuu taas tää BVS-ropaaminen. Ja tässä jaksossa olisi nyt sitten tarkoitus lyödä toi moltti paikalleen ja suorittaa first startti ja katsoa mitä tapahtuu. Istutetaanko moltti? Eikä siinä paljon muuta on. Millä se tuleekin iskarilla ja lyödä. Niin. Iskari yläpää täytyy kiristää. Ja etupyörän aksila on puutteellinen. No on niinku koeajoa ajatellen. No se vähän niinku lyhkä. Oo. Mistäs tätä nyt? Jostain. Mitenkäs tätä pitää niinku lähestyä tätä tilannetta? Tässä on toi ja tässä on tää. Mä en nyt tiedä mikä sitä mopo pitää paikallaan, mutta... Saako siitä lyötyä vaan kiinni kone? Joo. Saatko ihan itseksesi? En mä ainakaan auttamaan pysty. Saatko saa? Menikö sille? Men. Sitten iskari alalta. Tää meni helposti. Niin meni. Toi onkin hyvä tyyli, muistetaan jatkossa. Tää menee vähän samaan kategoriaan tää moottoriasentaminen kuin tota Kawasakissa. Että ei pistetä tota moottoria kiinni mopoon, vaan pistetään mopo kiinni moottoriin. Niin. Tää meni vielä helpompi, vaan kun se on kaksi kiinni. Meidän täytyy ehkä ruuvata toi penkki irti asentamisen helpottamiseksi. Ja nyt kun sä ihmettelet, että minkä takia mä oon kasaillut tän näin pitkälle valmiiksi, niin sen takia, että mä näin, että mitä kaikkia osia tästä puuttuu. Olisiko toi letku nyt vetää helvettiin täältä mopon välistä? Mä kattelin, että se pujottelee siihen. Mä voin ottaa tää. Niin kyllä varmaan kannattaa kaataa pois ne bensiinit sieltä. Voi olla meinaan aika vanhaa. Olis varmaan, niin no joo. Lähteekö sinä tankki nyt samassa virta? Kaikki saa ne irti tän jälkeen. Kyllä tästä vieläkin niinku puuttuu katuvalliseksi saamisen eteen niin esimerkiksi valot. Ne lautaa aika monella kiinni. Valauta eikö penkin alla säilytystila? Tässä. No aika onneton. Oo. On aika saatanan onneton. Ei haittaa. Niin, ei tääkään oo kiinni. Ei. Onks tääkään? On se sähköjaholla. Tuleeko tää kiinni millään? Ei. Niin siinä ihan rehellisesti edes oo kiinni. Ei oo. Tää on varmaan kuule 12 vuosi mallin mopo. Kui? 11 vuonna tehty tää tankki joulukuussa. Niin se noin hyvin lähti lorottaa. En tiedä. Loppuhan se saa. Onhan se kiinni. No on varmaan, kun sä vähän isolla räikällä vittu apinan raikalla. Sanotaan nyt näin, että täällä kaksi tahtia ainakin on ollut aika paljon. Kato minkä väristä tää on tää bensa. Ihan sinistä. Minun muistaakseni bensa ei ole tämän väristä. Tarttaikohan tää vehe koropalla? Se näyttää meillä olevan aika länässä. Mä en kyllä lähtökohtaisesti hirveän paljon niitä koropaloja suosin, mutta tähän alkaa vähän näyttää siltä, että se saattanee semmosen tarvita. Se näkee sitten tulevaisuudessa. Mulla liikkuu toi moottori paljon. Varmaan kannattaa sähköt tietenkin laitella tässä mitä on. Eikö saanko tää rajoitin kytketty oikein? Oh. Onko tää nyt niinku ohittimena vai rajoittimena? Se on rajoittimena. Jaa, onko se jäänyt piuhakkiin? Oh. Eikä se kaasari lyödä seuraavaksi. Varmaan. Kyllä, siitä se etenee. Säätäähän tätä ei millään, kun kaikki on takarengasta vasten. Vai mihinkä se otti? Ei se varmaan kaiken kiinni saa, mutta... Mitäs sitä mirkloa? Voidaan sitäkin koko. Ei se haittaa, jos ei siinä ole sitä tappia. Ei periaatteessa. Ja sen lemmarin kanssa. Mm-hmm. Miten niin? Tää tähän kaaserirunkoon kiinni ja se vääntää sen vinoon ja se puristaa ihan mistä saa. Mistä sitä laittanut heti? En tiedä, toimiiko se. Pistänyt sen sinne. Mites se ei nyt oo? No ei se nyt mene. Tehdään näin päin sitten tää.
Joo, hiiä. Nyt toi kaasari on noin takana. En tiedä, väänsikö sitä niin eri asentoa sitten, kun siinä oli se nänni. Häntä nyt pääsee ihan hyvin. Sitten varmaan sitä vaijeria virittää kuule. Sitten ei varmaan tarvitse lyhentää sitä pötköä. Pujoillaan se sinne huudeen. Sitä puuttuu nyt toi muovin palana. Niin puuttuu. Mikäs tommonen kasattiin? Missäs neula-asento on? Kesken. Oliko hyvä? Se täytyy pitää nyt kireellä vaan sen aikaa, kun tää ruuvaa kiinni, eikö joo, niin sitten tää jousi hoitaa sen puolen. Käy vittu muovikoulu. Ja niin mikä siinä on kiinni? Niin. Ei voisi niinku yhtään enempää olla tiellä tässä. Sitten oliko sulla se tallessa vielä se nippa tähän päähän? Ei varmaan enää. Sulla on se holokki siellä. Pujota nyt se oikeeta reittiä, niin katsotaan, että kuinka pitkä. Oli se holokki, mutta ei oo enää. Toi on tos, mutta pujota nyt se vaijeri oikeeta reittiä, niin katsotaan miten se... Jos sitä tarvii lyhentää. Kuinka rankalaa seoksella tällä on ajettu täällä? Varmaan ollaan 14%. Mut sitten taas tässä tulee vielä semmonen juttu, että te ei voi vetää ihan... Ei sitä kannata lyhentää. Näinkö oo? Miten se prässätään se holkki siihen päähän? Noniin! Se holkki tuli varmaan prässätty ihan itsestään siinä seisoin päällä. Pitäisikö siitäkin ottaa niinku löysä pois? Se on muuten hitsannut kiinni toi multti. Oli. Mitähän lato löytyi tää? Se on justaan semmonen. Ruvetaanko me toltakin löysät pois? Kannattaa, että joudutaan todennäköisesti kiristelemään joka paikasta niin paljon, kun sä olet sen saanut paikalla. Paljonko sitä nyt tarvii sitä? No miten tää tulee? Vairi tulee suoraan tohon noin. No mittaat sen nyt silleen siihen, silleen että se riittää varmasti. Ei sitä ihan hirveesti tarvitse. Ei tarvii joo, ja sitten ylivarinen voidaan katkaista pois, mutta vedä poikki nyt. Kokeilen, onko se oikein kokoinen nilippa tonne. Oh. No, nyt se ainakin on nuljas, niin se on varmaan siinä sitten. Ota nyt testisovitus, että meneekö se. En mä oo vielä kertaa. Se siitä testisovituksesta. Et oo tosissas. Eikö se nyt siitä pitäisi perkele tolla? Sitä minäkin. Saadaanko me sovitettua kaasukapulaa sille, että antaa pärsä tässä. Kiristytään, pystytään. Vittu, on kyllä sitten paska kaasukaava, herran jestas. Tietäpä aina, että toista kertaa ei tarvitse tämmösiä kaasukapuloita ostaa. Noin. Ei herran jästäs mikä kaasu. Se on ihan hyvä, kun sinne pistää vähän vaseliini. Otetaan ensin ihan vähän, ei tarvitse kuule riittää. Mä en luota sitten hetkeäkään, että se pysyy se vaijeri siellä. Joo, ei ihan mikään pro-luokka, mutta... Onko siinä nyt välppä alussa? Sitten lyödään käyntiin. Kyllä me saadaan sitten hätä sammutettua tää? Avaimesta. Tulee avaimesta. Mikä tästä virtalukon pohjaa? Tulee lyödään tankki kiinni ja kokeillaan. Pitäisikö meidän suorittaa aluksi semmonen kipinän tsekkaus? Tulee. No missä asennossa sieltä ei tuu? Tää alkaa huumorinta jotain loppumaan tässä diskolla. Miten sä saat käännettyä tätä? On pyöritin vaan eteenpäin. Tuleeko nyt? En tiedä. Tuleeko? En näe. No miksi et näin? Mä en käännä mitään täällä. Pysy nyt vittu paikallaan. Saan paskan. Tulee. Jos mä pykälän käyn, niin jos mä määrän pykälällä ympäri. Ei. Tulee. No niin, siitä pykälä eteenpäin, niin se saa. On siinä etujarru. Se sen trekkerin kanssa toiminut. Jos muistat, miten siinä kävi. Tämä jotain videoa katsoin, kun sä ajoit sillä seinintä. Ja ajoitin meidän asennusjakkaraan. Siinäkö se meni se viime? Niin. Ei se muuten olisi niin harmittanut. Nyt on varmaan tankkia bensaa. Siinä on 2 teesiä. Onko tää valmistunut? Oh. Tekään pistää ilman putsari. Se yleensä helpotan näissä asennuksissa. Se nyt välttämättä tähän väliin vielä pakollinen. Mä ehkä polkasin sitä seinää vasten, ettei se karkaa, koska mulla on jotenkin semmonen tunne. Oikeesti? Joo, no mä olen bensamittari heti, minä haluan nää toimia.
Olikohan tuolle ryypylle piuhaa, tiiäks? En oo ihan varma. Onko se tuo? Minkä värisiä piuhoja siinä oli? Tässä on keltainen ja sininen. Täällä on keltainen kanssa. Meneekö keltaiset oikeinpäin? Menee. Ota kiinni vaan sitten. Jumalauta! Bensavalo palaa. Ja pitkät palaa. Kaikki vilkut palaa. On niinku takana. Vähän on risti. Tää en mä tiedä, onko ne ristiin kytket. Niin tää toinen takavilkku on pimeä. Kaata. Tää oli nyt päävuoro. Tää se viedä pihalle vähän saakaa käydä. Firstartiksi niin aika hyvin käy. Joo, vaikka näin paljon osiorahaa tuu maassa vielä. Mikähän siellä tulee? Ja tota... Mikähän toikin on? En oo oikein varma. Ja tohon kaasuttimeen nähden, että minkälainen se olee. Lähtisiköhän tää mittari toimimaan, kun tota, sillä oli sakku? Pitäis toimia. Onko siinä joku nappi vai mitä? Mä luulen, että tää on nappi. En oo ihan varma kyllä. Ei se kyllä nappi oo. Oho! Siinähän toimii saatana systeemi. Mä repeilen, kun miten me otetaan Firstartti koekäynnistykset niin kumia polttamalla. Mitä ei siellä vaan ajakaan, niin jotenkinhan se on pakko kokeilla totta kuitenkin. Nyt se meni perkiin, otas niitä kokeilla. Saatana! Paossa tuntuu, kun räpikointi kävi. Hitto, kun se lentää tämmöisellä kelillä. Minä tiedän, mä oon pelottaa, että se on mun houlu. Aika hiljaa rekordi. Oo. Mut niinhän se oli se vanha kiel. Kiel, kierro kauppiaksi. Ei se kierrossa ollut, se magneetit vaan toimi siellä sillä lailla veikeesti. Niin, mutta olihan se pää ihan selvästi kierrossa. Ei ollut. Niin, niin eritoisia eritoisia. Hyvä, se oli ihan kuin uusi. Mä ehkä vaihtaisin sen saatanen isomman suuttimen. Siitä toista kasarista sen. 120. Ei kun se nyt tyhjäkään. Niin tyhjiksä. Vähän se käy tolle, eikä se oikein reagoi tohon mitään, kun siihen lyö kättä ilman. Tässä kokeilee sillä, että nostaa ton perän ilmaan, antaa vähän jenkaa. Se oli siinä. Miksi se bensaa saisi? Se on lähtenyt käyntiin, niin siinä on jo paljon. Oo. Meillä on kuitenkin tossa huomiselle toinen kaasari. Ehkä. Niin. Varmaan tässä vähän kiinni näitä roikkuvia osia täältä. Niin. Mut se nyt on ainakin todella positiivinen juttu, että se lähti käyntiin. Ja se nyt kuitenkin jotenkin oli käynnissä. Täällä on tämmönen semitiukka mutka tässä bensaletkussa. Niin se varsinaisesti on ryntyssä, mutta voi sekin vaikuttaa. Voihan sekin vaikuttaa.
Varmaan palataan ton pärin sitten johonkin päin. Ja huomenna sitä voisi ihmetellä prikaliaa juua ja käydä saunassa. Mm. Ei siinä varmaan sen kummempaa, niin... Nyt on firstartti suoritettu onnistuneesti. Vähän siinä nyt oli käyntiongelmia ja aika paljon siitä puuttuu vielä kaiken näköistä, että se on täysin rokkaava peli, mutta rakentaminen jatkuu sitten seuraavassa jaksossa ja tää setti nyt alkaa tältä erää olen tässä. Heittäkää kommenttia, mitä mieltä olitte tästä videosta, tilakkaa tää meikäläisen YouTube-kanava, menkää seuraamaan Instagramissa ja Snapchatissa ja tuota kyllä. Näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos, hei! Keep it close to your heart. All of the pressure's gonna drive you crazy.